Basement Homori lämmittelyidea. Koko vartalo lämpö. Ja nyt on semmoinen lämmittely, mihin tarvii pari eri välinettä, mutta ne on kaikki sellaisia, mitkä löytyy kyllä jokaisen kotoa hyvin. Lämmittelyideana on nostaa sun sykettä hieman ylöspäin, valmistella kehoa treeniin varten ja myöskin nostaa sitä kehon lämpötilaa niin, että pystytään turvallisesti suorittamaan kaikki liikkeet. Tätä lämmittelyä ennen oot voinut suorittaa jonkun semmoisen liikkuvuusflown. Tai sitten tämän lämmittelyn jälkeen tee vielä jotain liikkuvuusharjoitteita niin, että sä saat avattua kunnolla sun nivelleen liikeratoa sitä treeniä varten ja saat mahdollisimman optimaalisen suorituskyvyn. Tämä lämmittely koostuu 2-3 kierroksesta, jossa ekana suoritetaan 50 single underia tai sitten hop over objective. Voi olla ihan mikä tahansa esine, minkä yli hyppäät, sellainen 30-50 rauhallista hyppyä. Sen jälkeen suoritetaan 40-10 sit-upia. Ja 10 sit-upin jälkeen on yksi kierros pöknyvuumappia. Pöknyvuumap on suunniteltu olympianostoon tai snatchin. Ja nyt se idea, minkä takia otetaan se mukaan tähän lämmittelyyn, on se, että me pidettäisiin niitä olympianostoja tempauksen liikerataa yllä. Vaikkei tekisi tempauksia treenissä, niin se ei tarkoita, etteikö sitä voisi käyttää lämmittelyliikkeenä. Se on mahtava lämmittelyliikkeenä, nämä modifioitut pöknyvuumappi. Siitä löytyy monta eri versioa, mutta käydään siinä nyt tänään semmoinen yksi versio läpi. Ihan ensimmäisenä 50 singlandria, eli sinkkuhyppyjä, jalat lantialla, keskivartalo tiukkaa, kädet lähellä vartaloa ja mahdollisimman pehmeällä läntäyksellä mietin, jos olet kerrostalossa, niin ei häiritse naapureita. Siitä semmoinen vaihtoehtoinen versio olisi hypyt jonkun esineen yli. Mulla nyt on käsipaino, mutta se voi olla ihan mikä tahansa. Lähelle painoa ja sieltä vaan rauhallisia hyppyjä sen esineen yli. Nämä hyppyt nostaa sykettä enemmän kuin single underit. Eli nämä voi ottaa rauhallisemmin ja niitä toistomääriä voi skaalata. Sitten tämän jälkeen on 10 istuman nousua. Jalkaterät yhteen. Kosketus tuonne pään takana lattia. Tullaan ylös ja kosketetaan lattiaa. Viedään hartiat selkeästi sieltä lonkkalinja etupuolelta. Yes. Sitten kun on 10 istuman nousua takana, suoritetaan yksi kierros pöknyvuumappia. Ja aina yksi kierros tarkoittaa sitä, että sulla on 3-15 per liike. Ota joku harjavarsi tai mopinvarsi tai jos sulla sattuu olla tanko kotona, niin totta kai voi tehdä myöskin tanko kanssa. Sormilukko tai hukrippi, keppi tai mikä sulla onkaan, tulee siihen noin lonkkaniveen korkuudelle. Ja onnistusleveydelle lantio alle, hartiat taakse, selkä tiukkana. Ihan ensimmäisenä tullaan päät suorittamaan niin kuin down, up. Tarkoittaa toisin sanoen sitä, että me ollaan high hangissa. Ja sitten täältä tehdään vaan pelkästään snatch pull. Eli koko jalkaterä painetaan maahan 3 snatch pull. Sen jälkeen täältä samasta high hangista suoritetaan 3 high pull. 3 high pullin jälkeen 3 muscle snatch. Muscle snatchissa mahdollisimman lähdet tanko vartaloa. Jätetään viimeinen sinne pään yläpuolelle ja haetaan jalat sinne kyykkyleveyteen. Kainalat eteenpäin, selkä vahvasti tukee, puristetaan sitä tankoa, mutta ei tarvitse pitää enää sormilukkoa. 3 suoritetaan overhead squat. 3 overhead squatin jälkeen tehdään 3 snatch balance, niin että mennään joka kerta hieman alaspäin. Eli jalat voidaan tulla takaisin sinne onnistusleveydelle. Kyynärpäät on suoraan tangon alla ja tehdään ekana semmonen power snatch, eli tippi, työntö ylös. Sen jälkeen suoritetaan vähän syvemmälle, dippi, työntö ylös. Ja sitten mennään sinne täyteen kyykkyyn, jos liikkuvuus sallii, eli dippi ja työntö ylös. Yes. Sitten tango alas ja nyt mennään hängiin. Huu krippi takaisin. Keskivartalo tiukkana hängistä. Sitten tullaan suorittamaan squat snatch.
3 kertaa. Squat snatchin jälkeen ollaan suoritettu yksi kierros pognuvuomappi ja sitten lähdetään uudelleen liikkeelle ja mennään sinne single andreihin tai hyppyihin tangon yli. Ei tangon yli, kun no voi tietty hyppiä tangonkin yli, mutta jonkun esineen yli. Ei muuta kuin hyvä lämmittely, hyvä treeni jokaiselle ja suoritetaan tästäkin treenistä mahdollisimman hyvin. Kiitos!